Mä sain viestiä nuorelta naiselta, joka kertoi, että hän on yli 3 kuukautta odottanut apua mielenterveyden ongelmiin ja hän on vielä sijoitettuna jonossa kiireellisenä. Hänellä on muutama kaveri jopa tehnyt itsemurhan sen takia, että ei ole saanut riittävän ajoissa apua omiin ongelmiinsa. Tämä on aivan käsittämätöntä, kun me eletään hyvinvointivaltiossa nimeltä Suomi, painosanalla hyvinvointivaltiossa. On aika perusteltua kysyä, että eletäänkö me todella hyvinvointivaltiossa. Onko Suomi enää se lintukoto, mitä meille ollaan luvattu? Meillä on yksi maailman korkeimmista veroasteista ja samaan aikaan meidän päättäjät kertoo, kuinka nyt tehdään teille uutta sote-uudistusta, kuinka nyt teitä autetaan. Ja tuolla toreilla kerrotaan, että miten tulee kaikkiin ongelmiin juuri nyt ratkaisuja, kaikkialle luvataan lisää rahaa. Tämä ei valitettavasti kuitenkaan pidä paikkaansa. Meidän yhteiskunnassa on jollakin perustavanlaatuisella tavalla arvot pielessä, kun meillä on varaa ottaa velkaa miljardikaupalla, että me voidaan lähettää se ulkomaille, että me voidaan maksaa 4 miljardia euroa Etelä-Euroopan maille, kun samaan aikaan meillä vanhukset ei esimerkiksi saa hoitoa. He eivät pääse palveluasumisen piiriin, he eivät saa kotiin kotihoitajia. Meillä ei sairaanhoitajia riitä sairaalassa, ei lähihoitajia, ei lääkäreitä, kun ei ole rahaa. Kun ei ole rahaa, sanotaan. Sitten sanotaan, että ei ole rahaa näihin, mutta miten on rahaa laittaa kaikkeen muuhun, mikä ei liity suomalaisten hyvinvointiin? Onko teillä tästä joku näkemys? Mä oon yrittänyt tästä puhua ja kysyä ihmisiltä. Mulle politiikassa toisen puolueen edustajat sanoi, että hei, et sä voi laittaa asioita vastakkain. Mä sanon, että todellakin laitan asiat vastakkain, koska joillakin päätöksillä on olemassa arvojärjestys. Perussuomalaiset ja allekirjoittanut itse laittaa suomalaiset etusijalle. Meidän pitää auttaa suomalaisia nuoria, suomalaisia vanhuksia ja pistää tämän maan asiat kuntoon. Vasta sen jälkeen me voidaan auttaa muita, jos aikaa ja rahaa riittää.